Mitä sä oot tykännyt kesätreeneistä? On ollut tosi kovia ja hyvin niin saanut hyvää kunnolla. No mitäs nyt on porukalla on uusi valmennus, mitä sä oot tykännyt siitä? Mun mielestä tosi hyvä valmennus. Okei. Osaa vetää hyvin treeniä, saa kurin pidettyä. Mitä sä itse otat tulevalta kaudelta? Paljon voittoja ja hyviä pelejä. Okei. Kiitoksia. Oliko raskasta? Kyllä lämmin mennessä tullut ajoittaa. Kauas kesti? 45 minuuttia. Okei, joo. Pelkkää pyörää. Joo. No mitäs tästä eteenpäin kesällä vielä tapahtuu? No joku tauko ja sitten varmaan perään takaisin. Joo. Miten sä oot päässyt sisään tähän uuteen joukkueeseen? Miten jätkät on ottanut vastaan? Hyvä puoli. Ne on saanut pari kuukautta ollut mukana, millaista fiiliksi? Hyvä. Mikä on suuri ero ehkä siihen edelliseen? Treenit on paljon kovempia. Miten sä aiot kesää jatkaa tästä eteen? Hyvä treenä koko kesä. No niin, nyt on uusi valmentaja ja uudet kuviot. Kesätreenit on niin tämä peruskuntakausi on takana. Mitkä on mietteet valmentajalla on takana? Ihan hyvä, että alkaa pikkuhiljaa olla tikissä ja eteenpäin ollaan menossa ja fysiikassa saadaan nyt hyviä vinkkejä jätkille. Mitä sä otat tältä porukalta nyt, kun lomatoimijakso on 3 viikkoa edessä ja sen jälkeen ollaan niin kunnon päin? Asennetta. Mikä on joukkueen tavoite? Tavoitteet on SM ja siellä mahdollisimman kovaa vastusta antaa joka ikiselle joukkueelle ja sama mikä on paina päällä. Hyvä, kiitoksia.